Vuosittain naisten liigainen vuoden SM-sarjan parhaimpia pelaajia. Tänään palkinnon tulee jakamaan Kalpa Hoki Oy:n urheilujohtaja Anssi Pappa. Pelaaja luistutteli katsomaan niin luomapuolella. Tämä jää.
Tsekkiä 19. Tuomas! 93. Matias Kattner, 28. Jaakko Rissanen, aika 21.59. Maailman kaupan ylivoima maali. Thank you.
urheilukeskus.fi. Ja sitten ei mitään muuta kuin Juuso sinne tee katsomaan, olkaa hyvä! Suomen paras kotiilis on näyttänyt jälleen voimansa. Ja lähteekö täältä CD katsomasta Aata? Thank you.
Pelikans 65, Vettori Rehminen 20 väkivaltaisuus. Pelikans 71, Leevi Tekeinen 20 väkivaltaisuus. Kaukla 93, Marius Andre 20 väkivaltaisuus. Aika 59-34. Kiitos.